Mä sanoisin, että toi Abu, mä en tiedä, mitä se tekee siellä tanssilattia, mutta se heittelee jotain ihan omia juttuja. Mä sanoisin, että toi Eetu Vertainen, että mä sanoin, että sä haluu treenaa tuota Hietaniemen rantaa varten ja käsittelee kroppaa siellä. Mä sanoisin, että huonommat läpät on Aapo Halme, tai siltä tulee kuivaa juttu joskus, että kukaan ei ymmärrä, mitä ne on, että kukaan ei yleensä ole sen jutuilla. Parhaat, että mä saan aina koko puukopin nauraa ja tunnelma nousee, kun mä heitän läppää. Mä ottaisin tuon Aapo Halme, että sit kun loppuu ruokaa ja kaikkea, niin mä voisin syödä sen sitten.